Metsolan maatila Maskussa tarjoaa pienimuotoista maatilamatkailua kotitilallaan. Pääpainomme on järjestää paimennuskoulutusta lampaiden ja ankkojen kanssa. Navetan vindiltä löytyy tunnelmallinen maalaisromantiikkaa huokuva juhlatila. Meiltä löytyy myös pienimuotoista majoitusta, maatilamajoitus, joka löytyy pihapiiristä, ja elämysmajoitus Metsämaja, joka löytyy Metsän Siimeksestä. Meille pääsee myös moikkaamaan eläimiä erikseen sovittaessa, jolloin järjestämme kierroksen eläinten parissa. Tällöin pääsee ruokkimaan ankkoja ja silittelemään lampaita. No niin. Ja miten sä oot viihtynyt tällä tilalla?